Moi. Usein on tullut moitittua Marinin hallitusta ja esimerkiksi vihreitä, mutta nyt on tilaisuus kehua. Nimittäin Euroopan unionissa kiistellään siitä, että onko ydinenergia, sillä tuotettu energia, puhdasta, vihreitä, ekologista. Ja Suomen hallitus ja vihreät sen mukana tekee duunia sen puolesta, eli lobbaa sen puolesta, että unioni katsoisi ydinenergian ekologiseksi puhtaaksi energiantuotantotavaksi. Aivan loistava juttu. Kun muistaa, miten vihreän liikkeen ja vihreän puolueen koko perustaminen itse asiassa kietoutui ydinvoiman vastustamiseen, ja ne on lähtenyt hallituksestakin 2 kertaa vastustaakseen ydinvoimaa, niin mun mielestä tämä vihreiden uusi suhtautuminen ydinvoimaan on saanut aivan liian vähän kiitosta, ja mä haluan heitä siitä kiittää. Olisahan se sivumennen helvetinmoinen anteeksi katastrofi, jos vihreiden tavoite ydinvoiman estämisestä vuosikymmeniä sitten jo Euroopassa olisi toteutunut. No, pitää sanoa, että ei se kokoomuskaan aina ihan niille juurilleen ole uskollinen, että kokoomus aikanaan kannatti kuningasta Suomea ja koko puolue vähän koottiin sen ajatuksen yhdistämänä. Mutta eihän kokoomus tänä päivänä kannata Suomeen kuningaskuntaa, paitsi tietysti Kimmo Sasi, joka haluaisi, että prinsessa Victoriasta tulisi Suomen kuningatar. Toinen kehu Marinin hallitukselle tulee tästä aktiivimalli kakkosesta. No, sitä nyt sievistelevästi sanotaan, että se on pohjoismaisen työnhaun malli, mutta aktiivimalli kakkonen, mikä aktiivimalli kakkonen? Ei siis se varsinainen aktiivimalli ykkönen, jonka tämä hallitus kumosi. Tässä aktiivimalli kakkosessa, jota Demarit ja AY-liike synkästi vastusti viime vaalikaudella ja sen seurauksena Sipilän hallitus ei koskaan esittänyt sitä loppuun saakka, niin siinähän työnhakijalle tulee parempia palveluja, kohdataan, tavataan, kannustetaan. Ja siinä palvelussa on tärkeää, että työttömiin työnhakijoihin suhtaudutaan arvostavasti ja kunnioittavasti, koska lähes kaikki työttömät todella haluaa päästä töihin. Ja työvoimapalvelujen vahvistaminen, parempi tuki ja kannustaminen ja erilaiset palvelut auttaa näitä ihmisiä työllistymään. Eli mä kannatan tätä aktiivimalli kakkosta, vaikka sitten sitä haukutaan siitä, että no 4 kertaa kuussa työnhakija olisi velvollinen hakemaan työpaikkaa sen työllistymissuunnitelman pohjalta. Se on ihan hyvä juttu. On tietysti pieni osa työttömiä, jotka ei haluakaan töihin, vaan ne on sitä mieltä, että sosiaaliturvalla verrattuna pieneen palkkaan elää ihan riittävästi. Ja näitä ihmisiä sopiikin patistaa, kannustaa ja vaikka kepittää, tässä on keppejä, niin hakemaan töitä ja työllistymään. 3. ja 5. asia. Perussuomalaiset jätti välikysymyksen maahanmuutosta. Me ei olla mukana. Miksi? No, me ei olla perussuomalaisten kanssa samaa mieltä maahanmuutosta. Nehän vastustaa koko työperäistä maahanmuuttoa hyvätuloisia lukuun ottamatta ja ne ei hyväksy lainkaan humanitaarista maahanmuuttoa. Me hyväksytään. Me haluttaisiin, että nimenomaan kiintiöpakolaisjärjestelmän kautta pystyttäisiin kaikkein vaikeimmassa tilanteissa oleville perheille, naisille, lapsille antamaan Suomesta suojaa ja turvaa. Määristä voidaan tietysti puhua. Ja kun me ollaan perussuomalaisten kanssa näin eri mieltä ihan fundamenteista, niin ei ollut syytä lähteä välikysymykseen mukaan. Totta kai meillä on yhteisiä näkemyksiä siitä, että Suomen ei pidä olla houkuttelevampi kuin esimerkiksi muut Pohjoismaat, ja tässä suhteessa hallituksen tietyt perheyhdistämiskaavailut on torjuttava. Nämä tällä kertaa. Moikka! Mitäs piditte, pojat? No, oliko? Eikö kyllästyttänyt yhtään? No, no, se on hauska kuulla. Kai tää tuli mukaan. Joo. No, se tulee vähän niin kuin päästä, että mulla ei ole niin kuin valmiiksi kaikkea. Ne sä vaan muistat päästä. Niin, mulla on niin kuin ne perusjutut, mitä mä haluan sanoa. Niin tota...